Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa. Siirrymme nyt kurssin toiseen osaan. Jos ensimmäisessä osassa ihminen on ollut sivuosassa korkeintaan keksijänä, rakentajana tai kehittäjänä, niin nyt ihminen nousee esiin tietotekniikan käyttäjänä. Toisaalta myös tietokoneet ovat esiintyneet ensimmäisessä osassa itseellisinä ja ilman yhteyttä muihin tietokoneisiin. Nyt on aika ottaa huomioon myös se, että nekään eivät ole olemassa toisistaan eristyksissä. Kumpaakin tapausta yhdistävä tekijä on kommunikaatio. Katsotaanpa tarkemmin, minkälaisesta kommunikaatiosta oikein on kyse. Yhtäältä voimme miettiä tietokoneen välistä kommunikaatiota. Katsomme sitä kolmelta tasolta. Niistä alin on fyysinen alusta, eli se, miten koneet ovat fyysisesti yhteydessä toisiinsa. Sen päälle voidaan alkaa rakentaa loogista alustaa, eli sitä, miten koneet kommunikoivat keskenään. Kaiken tämän päällä on vielä kolmas verkkosovelluksista muodostuva kerros. Kommunikaatiolla voidaan tarkoittaa myös ihmisen ja tietokoneen välistä kommunikaatiota. Sitäkin voidaan tarkastella kolmesta näkökulmasta. Niistä ensimmäinen on käyttöliittymät eli ihmisen ja koneen välinen rajapinta. Toinen näkökulma on käytettävyys eli se miten ihminen pystyy parhaiten toimimaan tietokoneen kanssa. Kolmas näkökulma on käyttäjäkokemus eli ihmisen subjektiivinen kokemus tietokoneen käytöstä. Kommunikaation kolmas muoto on tietokoneiden ja verkkojen mahdollistama ihmisten välinen kommunikaatio. Tarkastelemme tätä ja koko tietotekniikkaa erityisesti etiikan kannalta. Näihin aiheisiin me siis tulemme panoutumaan tässä kurssin toisessa osassa. Aloitetaan koneiden välisestä kommunikoinnista eli tietoverkoista ja tarkemmin sanoen niiden historiasta. Ensimmäinen ratkaisu etäkommunikointiin oli sanansaattajat ja kuriirit, jotka kuljettivat viestejä lähettäjältä vastaanottajalle. Sanansaatteista kuuluisin lienee kreikkalainen Felipe, joka toimi persialaissotien aikaan 400-luvulainen ajanaskun alkua. Hänen kerrotaan välittäneen viestin Atenaan maratonin taistelun voitosta ja juosseen koko tuon reilun 42 kilometrin matkan, joka nykyään tunnetaan maratonina. Varsinaiset kuriripalvelut käyttivät kuitenkin hevosratsastajia. Viestiyhteyksen ylläpitämiseksi tarvittiin tietysti vartioasemia, joista uusi lähetti ja tuore ratsu pääsivät matkaan viemään viestiä eteenpäin. Tällä tavoin järjesteltynä viesti pystyy kulkemaan jopa yli 3000 kilometrin matkan kymmenessä päivässä. Roomalaiset kehittivät tämän palvelun huippuunsa, sillä heillä oli käytössä lähes 100 000 kilometrin tieverkosto. Ajanlaskun alussa keisari Augustus perustikin ensimmäisen postilaitoksen, jossa härkävankkurit veivät tavallista postia, kevyet hevosvaunut kiireellistä postia ja ratsastavat kuririt kiireisintä postia. Tällaisella viestinvälityksellä on rajansa nopeuden suhteen. Nopeampaan kommunikointiin päästiin merkkitulilla. Tällaisia merkkitulista muodostuvia ketjuja, eli vainotulia, oli käytössä jo antiikin Kreikassa. Niillä pystyttiin viestimään saarelta saarelle ja varoittamaan vihollisesta tai kutsumaan apuvoimia. Merkitulilla voitiin välittää myös monimutkaisempia viestejä. Esimerkiksi 300-luvulla ennen ajanlaskun alkua kreikkalaisilla oli käytössä menetelmä, jossa jokaisen merkkitulen yhteydessä oli kalibroitu vesisäilyä. Tämän säilyön kylkeen oli viivattu numeromerkkejä, joista jokaisella oli oma tietty merkityksensä. Kun haluttiin välittää vaikkapa viesti, vihollinen on havaittu, viestin lähettejä näytti merkin soihdulla. Samalla hän alkoi valuttaa vesisäiliötä tyhjäksi, kunnes vedenpinta oli tätä viestiä vastaavan numeron kohdalla, jolloin hän lähetti soislulla uuden merkin. Viestin vastaanottaja teki tämän saman. Kun hän näki soihtumerkin? hän alkoi valuttaa vettä, ja kun hän näki toisen sohtumerkin, hän pysäytti valutuksen ja katsoi, minkä numeron kohdalla vedenpinta oli. Nyt hän sitten pystyi selvittämään, mikä oli viestin sanoma. Roomalaiset kehittivät sataluulainen ajanlaskun alkua optisen lennättimen, joka oli käytössä ainakin 200-luvulle jälkeen ajanlaskun alun. Sen ideana oli käyttää viestin lähetykseen kymmentä soihtua, jotka ovat aluksi seinän takana. Soihtuja voidaan nostaa esiin tietty määrä seinän eteen, sen oikealle tai vasemmalle puolelle. Kukin näistä yhdistelmistä tarkoittaa jotakin kirjainta, joka määräytyy yhteisen kooditaulukon pohjalta. Esimerkiksi kirjainta L vastaa koodi neljä soittoa vasemmalle puolelle ja kaksi soittoa oikealle puolelle. Kun kirjain on lähetetty, soihdut viedään taas seinän taakse, minkä jälkeen lähetetään seuraavan kirjaimen koodi. Tällä tavoin voidaan parhaimmillaan lähettää jopa kuusi merkkiä minuutissa. Tämä optinen lennätin hävisi Rooman valtakunnan tuhon myötä, mutta ajatus optisesta lennättimestä heräsi uudelleen 1600-luvulla. Syynä oli uusi keksintö, kaukoputki, joka avasi uusia mahdollisuuksia myös viestintään. Ensimmäinen optinen lennätinverkko rakennettiin Ranskaan 1790-luvulta alkaen. Se perustui kolmiosaiseen semaforin, jonka varret voitiin laittaa 56 erilaiseen asentoon. Niistä jokaiselle oli annettu oma merkityksensä, Jotkin asennot tarkoittivat kirjainta tai numeroa, minkä lisäksi oli olemassa viestinvaihtoon liittyviä ohjausmerkkejä, kuten lähettäkää hitaammin, odottakaa tai lähettäkää uudestaan. Optinen lennätin pystyi välittämään lyhyen viestin 400 kilometrin matkan Strasbourgista Pariisiin viidessä ja puolessa minuutissa. Idea levisi nopeasti muualle. Ruotsi oli toinen valtio, joka toteutti oman optisen lennättimen jonka muuten suunnitteli Turussa syntynyt Abraham Niklas Kleberi. Manner-Suomeen asti tämä Lenätin verkko ei aivan ulottunut, mutta Ahvenanmaalle kyllä. Suomeen optinen Lenätin verkko tuli vasta autonomian aikana 1850-luvulla. Tähän samaan aikaan Yhdysvalloissa oltiin jo ottamassa käyttöön ensimmäisiä sähköön perustuvia lennätinverkkoja. Sähköön perustuvaa viestintää oli toki kokeiltu jo aiemmin, mutta suurin harppaus oli se, kun Samuel Morse avasi vuonna 1837 16 kilometrin mittaisen toimivan sähköisen lennätin yhteyden. oli kaksi oivallusta, jotka tekivät sähköisestä lennättimestä myös kaupallisesti toimivan ratkaisun. Niistä ensimmäinen koski signaalin heikkenemistä matkan pidetessä, jonka Morse ratkaisi käyttämällä reeleitä signaalin vahvistamiseen. Muosin toinen oivallus oli käyttää vain yhtä johtoa, mikä oli huima kustannus ja ylläpitoparannus aiempiin malleihin, joissa oli viisi tai useampia johtoja. Moosin nimi on varmasti tutumpi Morseaakkosista, joka on kooditaulu kirjainten, numeroiden ja välimerkkien muuntamiseksi pisteiksi ja viivoiksi. Piste vastaa lyhyttä jännitepulssia ja viiva pitempää jännitepulssia. Sähköinen lennätin toimi aluksi kaapeleiden kautta, joita vedettiin nopeassa tahdissa. Ne leisivät nopeasti ympäri maailman. Ensimmäinen lennätin kaapeli Atlantin poikki avattiin vuonna 1858. Kahta vuotta myöhemmin Euroopan valtiot solmivat yhteistyösopimuksen, joka avasi toiminnan kansainväliselle lennätinverkostolle kun Guglielmo Marconi kehitti ensimmäiset käytännölliset radiolähettimet ja vastaanottimet vuonna 1895, langaton lennätin yleistyi nopeasti ja löysi uusia sovelluskohteita erityisesti ensimmäisen maailmansodan aikana. Radion kehitys 1920-luvulla johti kuitenkin siihen, että morsekoodin sijaan radioaaltoja alettiin käyttää yhä enemmän äänen siirtoon. Lennätin ei siirtynyt syrjään vaan 1900-luvun kuluessa kaukokirjoitin oli sen tärkein sovellusalue. Sen kautta voitiin tekstin lisäksi siirtää myös kuvia. Maailmanlaajuinen kaukokirjoitin verkko Teleks hallitsi muun muassa uutistoiminnan ja liike-elämän tiedonvälitystä 1920-luvun lopulta aina 1980-luvulle, jolloin faksi syrjäytti sen. Itse asiassa Kuten tulemme myöhemmin näkemään, kaukokirjoittimet näyttelevät tärkeä osaa myös tietokoneiden käyttöliittymien kehityksessä. Tämä kaikki on ollut lämmittelyä, sillä kun saavumme elektronisten tietokodeiden aikaan, myös kommunikaatio alkoi saada uusia muotoja. Alkoi syntyä ajatuksia tietokoneiden yhdistämisestä toisiinsa. Ensimmäinen hahmotelma siitä, mitä me tunnemme internetinä, oli nimeltään vaatimattomasti Intergalactic Computer Network. Amerikkalainen psykologiatietojen käsittelijä JCR Licklider laati asiasta muistioita ja kierrätti niitä kollegoillaan vuodesta 1962 alkaen. Licklider näki ehdottomansa tietoverkon elektronisena yhteismääränä, joka olisi avoin kaikille. Se toimisi informatiivisen vuorovaikutuksen päämediana niin hallinnolle, instituuteille, yrityksille kuin yksittäisille kansalaisille. Nämä Licklidarin visiot 60 vuoden takaa ovat nykyään täyttä totta, mutta matka visiosta konkreettiin toteutuksen vei oman aikansa. Sen ensimmäiset askeleet otettiin 1960-luvun aikana ja juuri ennen vuosikymmenen loppua ensimmäinen tietoverkko käynnistyi tämän tietoverkon nimi oli ARPANET. Sana ARPA tulee Yhdysvaltain puolustusministeriön ohjelmasta Advanced Research Projects Agency ja NET tietysti sanasta Network. Siitä huolimatta ARPANETia kehittivät yliopistot, joista neljä UCLA Los Angelesista, UCSB Santa Barbarasta, Stanfordin yliopisto ja Utahin yliopisto oli mukana Arpanetin ensimmäisessä alkuperäisessä konfiguraatiossa. Ensimmäinen yhteys otettiin UCLAsta Stanfordin 29. lokakuuta 1969 kello 22.30. Mitenkään liioittelematta tämä oli yhtä merkittävä, eli peläti merkittävämpi hetki kuin kolme kuukautta aiemmin otettu ensiaskel kuun kameralla. Jälkipolville tästä hetkestä ei tosin ole olemassa aikalaisfilmiä tai valokuvia, ainoastaan merkintä logikirjassa. Ensimmäiset Arpanetin käyttöön liittyvät sovellukset olivat ilmeisiä. Aivan aluksi tarvittiin tietysti ohjelma, jolla voi muodostaa yhteyden ja kirjautua etänä toiseen tietokoneeseen. Tämä ohjelma oli nimeltään Telnet, eli Teletype Over Network vuodelta 1969. Nyt käyttäjän ei tarvinnut kirjautua päätteen kautta vain omaan keskuskoneeseen, vaan sieltäkäsin hän pystyi kirjautumaan eteenpäin verkon yli toiseen keskuskoneeseen ja käyttämään sitä. Seuraavat yhdytettävät tarve oli siirtää tiedostoja yhdestä tietokoneesta verkon yli toiseen. Tätä varten luotiin yhteinen tiedostonsiirtoprotokolla FTP eli File Transfer Protocol vuonna 1971. Nyt käyttäjä pystyi omasta keskuskoneestaan käsin lataamaan verkon yli tiedoston toisesta koneesta tai siirtämään omalla koneella olevan tiedoston verkon yli toiseen koneeseen. Kolmas perustarve oli tietysti ihmisten välinen kommunikointi eli sähköposti. Jo 1960-luvulla sähköpostia oli mahdollista lähettää yhden keskuskoneen sisällä käyttäjältä toiselle. Kun koneet yhdistyivät verkon avulla, tuli tarve laajentaa näitä sovelluksia, mutta ongelmana oli se, että eri tietokoneiden sähköpostijärjestelmät eivät olleet yhteensopivia. Vuonna 1971 määriteltiin protokolla sähköpostiviesteille, jolle niitä voitiin lähettää verkon yli. Tämä standardi määrittelee sen, miten sekä viestin lähettäjä että sen vastaanottaja ja kaikki välietäpit niiden välillä voivat tulkata, miten viesti pitää käsitellä ja toimittaa eteenpäin. Tässä vaiheessa otettiin käyttöön at-merkki erottamaan käyttäjätunnusta ja keskuskonetta. Sähköposti osoittautui pian erittäin suosituksi sovellukseksi ja parissa vuodessa 75 prosenttia Arpanetin viestiliikenteestä koostui sähköpostista. Arpanet oli siis alkujaan syntynyt USAn puolustusministeriön tutkimusprojektista. Vaikka sitä käytettiin osana armeijan viestintää, Siviilipuoli muodosti suurimman osan sen käyttäjäkunnasta ja liikenteestä. Niinpä vuonna 1982 tapahtui vääjäämätön uusjako. Sotilas- ja siviilikäyttöön tarkoitetut verkot erosivat toisistaan ja syntyi Milnet ja Internet. Milnetin alkoi siirtyä kaikki sotilastoiminta ja internetistä tuli kaikkien muiden oma verkko. Muutto pois Arpanetista tapahtui pikkuhiljaa, kunnes Arpanet sulkeutui lopullisesti vuonna 1990. Winton Surfia kutsutaan leikillisesti internetin isäksi, sillä hän oli keskeisessä roolissa määrittelemässä sen mahdollistavaa TCP-IP-protokollaa. Uransa aikana Surf on ajanut aktiivisesti eteenpäin monia internetin liittyviä asioita. Internet oli 1980-luvulla pitkälti yliopistojen ja isompien yritysten käytössä, Tavallisilla ihmisillä ei ollut juuri mahdollisuuksia päästä siihen mukaan. Samaan aikaan modemit mahdollistivat sen, että tavalliset mikrotietokoneen käyttäjät pystyivät ottamaan yhteyttä niin sanottuihin BBS, eli Bulletin Board System järjestelmiin, eli purkkeihin. Yhdessä purkissa pystyi olemaan samanaikaisesti niin monta käyttäjää kuin sen ylläpitäjällä oli langallisia puhelinyhteyksiä. Purkkeihin pystyi jättämään viestejä sekä ladata tai siirtää tiedostoja. Yleensä purkit olivat toisistaan erillisiä, joskin joitain yhteenliittymiä saattoi olla, ja saattoipa joku niistä tarjota myös sillan internettiin. Mutta tietokoneen verkkokäyttö oli vielä harvinaista. Vuosikymmenen vaihtuessa internettiin tuli uusi sovellus ja protokolla, joka mullisti tilanteen. Tämä sovellus oli verkkoselain ja sen mahdollistava keksintö oli nimeltään World Wide Web. Tim Berners-Lee oli kehitellyt sitä Euroopan atomijärjestön CERNin sisäiseen käyttöön. Hän laati sitä ehdotuksen vuonna 1989 ja ohjelmoi ensimmäisen toteutuksen Next-tietokoneella vuonna 1991. Sovellus levisi nopeasti internetissä ja alkoi saada uusia käyttäjiä ja uutta sisältöä samalla kun saataville tuli yhä helppokäytöisempiä verkkoselaimia. Web-villitys nosti esiin myös internetin kaupalliset mahdollisuudet, Ensimmäisenä sinne täytyi saada tavalliset ihmiset ja syntyi useita internet myyviä palveluntarjoajia, jotka mahdollistivat pääsyn internetin modemin avulla. Erityisesti amerikkalainen AOL nousi nopeasti merkittäväksi palveluntarjoajaksi ja toi internetin kaikkien saataville. Suomessa vastaavia palveluntarjoajia olivat muun mm. muassa Tele eli nykyinen Telia ja Helsingin puhelinyhdistys eli nykyinen Elisa. Lisääntyneen käyttäjämäärän myötä alkoi syntyä uusia sovelluksia ja löytyi uusia sovellusalueita. Varhainen esimerkki tästä on hakukoneet ja portaalit, joilla verkossa olevaa tietomassaa pystyy hallitsemaan ja hyödyntämään. Vuosituhannen vaihduttua kaupallistuminen vain kiihtyi, samalla kun tarjolle tuli uuden tyyppisiä palveluita, kuten sosiaalinen media, digitaaliset kauppapaikat ja suoratoistopalvelut. Isoimman hyppäyksen aiheutti kuitenkin langattoman kommunikoinnin yleistyminen, joka yhdisti matkapuhelimet ja tietokoneet älypuhelimiksi. Langattomallakin viestiliikenteellä on oma historiansa, sillä ensimmäinen langaton tietokoneverkko oli vuonna 1971 käynnistynyt Alohaneet. Se yhdisti eri saarilla olleita käyttäjiä Hawaiiin yliopiston keskuskoneeseen langattomasti. Alohanetissä kehitetty arkkitehtuuri toimi myöhemmin perustana muun muassa yleiseurooppalaiselle mobiilipuhelenteen GSM-järjestelmälle sekä Wi-Fi-standardille. Langattoman viestinnän taustalla löytyy kuitenkin itävaltalaissyntyisen keksijän ja näyttelijän Hedilla Maarin tutkimustyö. Hän kehitti vuonna 1942 patentoidun taajuushyppelevän signaalin Yhdysvaltain armeijalle. Se oli alunperin tarkoitettu radio torpedoille, sillä tällaista signaalia ei voitu jäljittää eikä jumiuttaa. Tällä tavoin toteutunut viestinnän turvallisuus muodostaa pohjan nykyiselle langattomalle viestinnälle niin GPS, Bluetooth kuin Wi-Fi-järjestelmissä. Näin 80 vuotta myöhemmin Lamarin ja muiden pioneerien työ mahdollistaa globaalin kommunikoinnin niin eri tietokoneiden, laitteiden kuin ihmisten välillä. Mutta miten tuo kommunikointi on käytännössä organisoitu? Tähän kysymykseen paneudumme seuraavaksi.